2. Operointi vaatii korkeita alkuvaiheen investointeja ja päätös alalle lähtemisestä jää siksi usein tekemättä. Ajohaluista huolimatta paluukyyditkin rajoittuvat usein oman paikallisen välityskeskuksen alueelle. SnapCab on kyydin välitysalusta, johon liitytään kuukausimaksua vastaan ilman laite- tai liittymismaksuja. Saat käyttöösi applikaation, joka mahdollistaa kyytien vastaanottamisen valtakunnallisesti haluamillasi alueilla ajankohtina tai sesonkeina. Voit toimia osa-aikaisena tai ammattilaisena SnapCab Easy tai SnapCab Pro-palvelutasoilla. SnapCab-yrittäjänä hinnoittelet palvelusi ja annat paluukyydeille halutessasi oman, kustannustehokkaan hinnoittelun. Sinun ei tarvitse itse huolehtia markkinoinnista. SnapCab-palvelun kuluttajamarkkinointi hoituu valtakunnallisen 02-taksikumppanimme toimesta. SnapCab. Löydä asiakkaasi.